uutisten jälkeen. Tänään täällä studiossa on myös tämmöinen, miten se nyt sanoisi, kauniisti tuolin rähjä. Tämä on tuotu tänne sen takia, että tänään puhumme Mummolan mööpeleistä, kirjasta, jonka on kirjoittanut muun muassa Anneli Hiltunen ja Ville Lampi, jotka saapuvat studioon vieraaksi. Heidän kanssaan pohditaan sitten sitä, että mitä tällaiselle tuolille voi tehdä ja voiko ihan meidän kaltaisemme amatööri käydä siihen käsiksi. Lisäksi Kirja-aamussa tänään kansallismaisemakirjan kirjailija Jari Järvelä studiossa. Hänen kanssaan siis keskustellaan tänään 8 jälkeen. Ja netistäkin puhumme pariin otteeseen tänä aamuna, tai parista näkökulmasta. Nimittäin suomalaiset nettisivustot ovat olleet hyökkäyksen kohteena. Siellä on muun muassa ollut poliisin, sisäministeriön, Ylen ja Eniron sivustot, tuo Suomi 24 keskustelupalsta. Puhumme näistä hyökkäyksistä sekä myös sitten netin keskustelupalstoista, nimittäin valtiosyyttäjä Mika Illman ehdottaa näille palstoille lakisääteisiä valvojia, jotka poistaisivat nämä lain rajamailla liikkuvat asiattomat viestit sieltä netistä. Tänään menemme myöhemmin vielä useampaan otteeseen MTV 50-vuotisjuhlatunnelmiin. Mutta tähtitunnelmissa ollaan seuraavassa historiapätkässäkin. Mennään 14 vuoden taakse, jolloin Suomeen saapui kaunis ja rohkea.